No niin, ja sit se on taas esittelyvideon aika, eli tää on tää meidän viimeinen ihan uusi 800 2014 malli koneisto ja kaikki, kuten huomaa putkikin oikein ja uudessa kunnossa vähän likaa jäänyt toki, mut aloitetaan. Elikkä samanlaiset valot löytyy tosta edes kuin tosta toisesta 800. Täällä ei ole vielä xenonia. Tämä sinne ei jaksettu vielä laittaa, kun ei ole ehtinyt. Samanlainen etulaukku löytyy. Ajovalot löytyy. Tässä on, kuten mä kerroin, niin toaster. Otin ne. Näitte kahden koneen katteet vaihdettiin siis. Niiden OVO-hinta on 500, mutta kun päätettiin muutenkin vaihtaa, niin konetta oli päätetty sitten tehdä näin. Anyway. Tämä on kuitenkin kastane. Vaikka tässä onkin vähän traktorikatteet nyt. Sitten tässä löytyy takakaide. Etupuskuri. 2,5-tonninen vinssi edestä vaijerilla, ihan uusi. Alle suojat. Niin toisestakin. ITP27 mutlite. Malli. Täällä on renkaat. Sitten on noi ITP-alumiinivanteet, jotka on mustat. Ei näytä hirveästi alumiinivanteet, mutta on alumiinivanteet. Sitten löytyy itse tehty takaboksi tästäkin näin. Saman kokoinen kuin tuossa 500 on. Tällainen ihan normaali bensakannun teline 10 litralle. Takaa löytyy puskuri. Siinä on vähän teippiä ilmeisesti. Vähän ilmeisesti lohjelu tai jotain, en tiedä. Ja sitten mitäs muuta nyt sitten löytyykään? Niin, no tästä löytyy Garminin naviteline kanssa, eli 660 Chumo. 80 kasetti pohjapanssari. Mun koira tuli tuohon hengittämään, sen takia kuuluu tuollainen ääni. Sitten niin, no toi oma tehty peili tuohon. Täällä on lisätty, et näkee taakse. Tästä on vähän vaikea selostaa, että mä en aja tää koneen, niin ei oikein haju, mitä se on tähän lisännyt. Sitten on torve täällä jossain oli. Oliko se tässä näin? Joo. Samat torvet kuin 500. Vähän uudempana tohonkin koneeseen laitetaan ne torvet vielä. Tee kai, mä kerron tosta koneesta kaikki hienot lisäasiat ja faktat. Nähdään ensi videon parissa. Se on moro moro.